No niin, morjesta morjesta ja tervetuloa kanavalle. Tänään nähdään video Jannek Hotdog Häsle-kilpailusta, eli hodarikisasta. Viime hetken poisjääntien takia tuli vähän hankaluuksia saada ryhmää koolle, mutta saatiinpa yleisöstä kisaajat ja nehän kisas mua vastaan. Me tehtiin sillä lailla, että mulle 10 hodaria ja sitten haastajat saa 5 hodaria. Mikäli haastaja syö 5 hodaria enemmän kuin minä 10, niin haastaja voittaa. Ja hälle tuli yllärinpalkinto. Ja sitten hodarithan tuli hodarifillarilta. Eli mahtavan maistuvaa hodaria saa hodarifillarilta. Ja laitan siihen muutamia kuvia. Ja sieltä tuli niinku kaikki. Sieltä tuli niinku hodarit, nakit, majoneesit, barbecue-sousit, sinapit, kevätsipulit. Ai että oli maistuva. Ja se oli New York hodari nimeltään, mitä me syötiin. Se ei ole ihan sen näköinen, mitä me syötiin, kun oli kuvissa. Me vaan niin kuin kasattiin se tälle. Eikä me olla mitään hodariartisteja, niin kuin hodarifillarilla ovat. Mutta me nyt tehtiin, kaikki laitettiin, mitä siihen kuuluu ja sillä selvä. Videolta näette sitten kohta, että miten kävi. Ja sitten seuraava yhteistyökumppani. On karhukokki. YouTubesta tuttu karhukokki, joka meille nämä paidat sponssas. Niin kattokaa YouTube ja karhukokki. Mä pistän linkin kuvaukseen ja kuvan tuohon. Niin semmoset yhteistyökumppanit oli tällä kertaa. Ja tietysti meidän kerolle kiitos, että käytettiin meidän tiloja hyväksi. Ja kiitos kaikille yleisölle, jotka tuli sinne ja kilpailijoille. Mutta hei, pidemmittä puhetta. Mennäänpä katsoa, miten kisassa käy. Guys, don't we have anybody from Denmark or Sweden? Because you guys eat a lot of hot dogs to compete here. Somebody from Sweden or Denmark, come out here. We eat some hot dogs. You guys do eat so much hot dogs. You should be here. We have the fun going. Whoever eats the fastest is the winner. Redneck or me? Okay, you're one of them. Somebody to eat. One more. Hey, Jonas now. Hey, you need food. Go ahead. Good guys! Why are you 10, you
just have to eat your 5 hot dogs more faster than he eats 10. Do I have an hour? I can't. No, you can't. You have exactly the time that he eats 10. You can spend an hour on it. I think you are. I heard about my shoulder last night. So hey, that's right. I have okay, now you go. I see you eat. I have Älä tukehdu! Älä tukehdu! That's good! That's very good! Enjoy it! Tää on hyvä tää, joka on tässä oikealla. Ei, minä tiedän, ja Black Sabbath tuli ihan niin kuin tuollainen mustalla hevonisella tuohon ja syö ihan rauhan. Joo, se on hyvä! Hyvä! Pidetään kerran vaikuttaa! Ja oikeesti, yritän! Joo, lisää vettä. Yksi sodari on jäljellä, rakas! Patu! No niin, Patu! Anna mennä, anna mennä! Hyvä! Yksi sodari jäljellä, rakas! Nyt on kova! Nippaa ne vielä, niin niin.
Ja siinä on niinku se juomakin valmiina. Joo. Yksi lakki. Yksi lakki. Kyllä se vittu, se vie. Niin vie, vie. Kyllä vie. Mut toki silloin puolet vähemmän. Hankomatti viihdyttävä. Ei oo kun nakki enää kädessä. No niin, nyt on sellainen tilanne kyllä, että viime nakki lähti suuhun. Ja se näytetään suuhun päällä kodissa, että suu on tyhjä. Sitten se juo vielä vettä. Kyllä voitto, voitto on todella lähellä. Ja sit suu auki silleen, että onko suu tyhjä. No niin, suu tyhjä. Jee! Vastaaja otti vastaan ja vastaaja voitti. Palkinnoksi Liisa ja Haudar! Yes. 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 Yes